tammikuussa 2007, sen jälkeen sijoitukset 5. ja viime vuonna 4. Mutta se taso ei varmasti edes hänelle itselleen ja ennen kaikkea hänelle itselleen näissä kisoissa riitä. Hän totesi eilen, että hän on erinomaisessa kunnossa, kaikki on valmiina, hän on tullut tänne tekemään täydellisen suorituksen ja tästä se sitten lähtee. Kolmois-kolmois-yhdistelmä heti tähän ohjelman alkuun. Se olisi jykevä aloitus. Ja siinä se on. Kiira tuli hieman varovaisemmin tähän. Hän pelasi varmaan päälle. Hän osaa tuon niin hyvin, että tuollaista riehakkuutta tuli välttää. Ja sen hän tässä osasi. Ja sitten kolmas ritti, aivan upea. Tämä oli hyvä. Ja kaksoisaksel. Se on siinä. Kaikki hyppyelementit aivan kuin briljantit tuossa jään pinnassa. Mikä vapautuneisuus Kiiralla tänään onkaan. Se on sillä lailla, hyvät ystävät, että tämä oli parasta Kiira Korpea ikinä ja se on paljon sanottu, kerta kaikkiaan upea suoritus 22-vuotiaalta tamperelaiselta. Täydellinen luistelu tähän lyhytohjelmaan. Hän tiesi kyllä itse, minkälaisessa kunnossa hän on. Siinä ei jäänyt mitään sattuman varaan. Upea kolmois-kolmois-yhdistelmä, hyppyelementit kerrassaan loistavia ja muutenkin upea. Upea suoritus. Varmasti kaikkien katsojien puolesta voin sanoa kiitos, Kiira. Tämä oli se, mitä me halusimme nähdä ja mitä me toivoimme näkevämme. Ja nyt me sen saimme, täydellisen Kiiran. Tässä ohjelmassa yksi tärkein, sanoisinko, valttikortti Kiiralla oli tuo maltti. Hän pystyi pitämään kaaret puhtaina ponnistushetkellä, tämä loistava kolmois-kolmois-tulppi. Ja sitten hän ei kiirehtinyt missään vaiheessa liikkeestä eteenpäin ennen lähtöä, tai lähtöä seuraavaan liikkeeseen. Kiirehtimisiä ei tullut. Tuossa jälkimmäinen tulppi varmasti hieman tulee tarkkailun alle, kuten aina kolmois-kolmois-yhdistelmissä. Mutta sitten nämä osa-alueeltaan tämä ohjelma oli täydellinen. Tässä oli sellaista ilmaisua, sellaista ilmavuutta ja osaamista, joka tulee vain pitkän uran kautta.
jonka voi esittää vain luistelija, jolla on sellainen kokemus kuin Kiiralla on. Tästä tulee palkita Kiira ehdottomasti. Hieno akselin ponnistus hidastuksena tässä eteen ulkokaarelta. Tiivis ilmalentoasento, 2,5 kierrosta ilmassa ja taakse ulkokaarelle pitkään ojentuvaan liukuun. Siinä vieressä Kiiran kahdesta valmentajasta toinen, Susanna Haarala, Maaret Siromaa on se toinen ja ryhmä tekee tiiviisti töitä yhdessä ja nyt sitten katsotaan. 63-50, ne ovat juuri sen tason pisteet, mitä odoteltiinkin. Kauden parhaat, ja hän menee tässä vaiheessa ylivoimaisesti, näin voi sanoa, kilpailun kärkeen. Yli 3 pisteellä ohikseen ja Makarovan, ja mikä vielä tärkeämpää näin, voisin sanoa, hän repäisee yli 10 pisteen etumatkan Karoliina Kostneriin.